Joo, moro moro ja se on Finfutsi täältä jälleen kerran ja me ollaan ulkona. Joo! Mut hei, meillä on tällainen energiajuoma Power King testivideo. Ja Joonhan on paniikissa. En mä oo paniikissa. Mä oon paskat juoma tuossa kakkosen kuvaaja täällä ja... Ai että, Power Kingia käytiin jostain kun ollaan vähän ulkoilemassa. Ja vähän tulee väsynyt olo, niin pitää vähän juoda Power Kingia. Sanois vähän, että tää on niinku testivideo, mut niinku... Mä nyt pitkään kai ennut Powerkin, mä join viimeksi vuosi sitten, kun me oltiin tää... Meidän kuvaajan kanssa oltiin vähän laneilla. Tän pullon designista mä antaisin 3/5. Joo. Ja... Sit tota tää maku on ihan sellanen, että mä oiskaan antaa 3.5/5, koska... Siinä on niinku ihan 4/5, mut se on niinku ihan silleen. Tossa on mun pyörä. Joo. Mut hei! Vitun poska. No. Mun parempi, kattokaa. Vittu dirtti.fi sponssis. No mut hei, mä kuvasin tällaista vlogia, tai testivideo pitkästä aikaa ulkona, koska mä ainakin itse tykkään katsoa muiden vlogkaajien ulkona olemisesta, kun ne tekee videoita. Mut hei, jos te tykkäsitte, niin jättäkää tykkäystä ja kommentoikaa, jos oli Jonne videoja. Muistakaa tilata ja nyt tulee kootteri. Hei vittu, lähetään menee. Vittu, lähetään menee.